Moro! Nyt olisi tällä kertaa vuorossa vähän veneenvientivideoa ja mulla on tossa tollanen aika järeä veturi tällä kertaa lainassa ja sillä pitäisi lähteä käymään Tammisaaressa ja tiputtaa toi murina pois kyydistä ja näin poispäin. Ja pysähdytään matkalla tuossa Muijalan nesteellä ottaa vähän dieseliä tonne veneen tankkiin, niin ei tarvi kannujen kanssa pelaa heti ekalla reissulla. Mut joo, nyt lähdetään tuot reissun päälle ja katsotaan miten tässä käy. Katossa kun lähtee vieraalla autolla vetämään omaa venettä. Katsotaan mitä tässä käy. Hieno on auto. No niin, nyt ollaan hyvin tässä hyvän matkaa jo tultu Lohjan ohi ja käytiin Muijalla tankkaa vähän venettä. Ja tässä on tässä Mustion liittymän jälkeen tänne Lohjalle päin, niin on uutta asfalttia, niin on tosi hiljaista ajella. Ja sen verran täytyy sanoa tästä Isuzusta, tällainen pieni Goaeo-videon pätkä tästä näin välistä napataan, niin Isuzu D-Max 2017 2-litrasella koneella. Ja alla jotkut, onks noi Misukan All Season läskirenkaat, niin ne on on tää pehmeä ja niinku mukava, mutta sitten taas tää ei mene hetkeäkään suoraan, että tätä saa koko ajan olla ohjaamassa ja rattia saa kääntää aina puolikierrosta jompaa kumpaa suuntaan. Ja sitten toinen takarengas on saanut vähän varmaan kipeätä, niin se pompottaa väliltä ja sit se ei ole vaan tasapainossa. Mutta muuten kyllä niinku tällaiseen vetämishommaan tällainen iso pikappi on kyllä tosi hyvä, ettei toi paljon tuolla toi venetraileri tuolla takana vaikuta kulkuun. Ja joo, tästä on enää sellainen puoli tuntia Tammisaareen ja me jatketaan ajamista. Sellainen vielä tuli mieleen, että tollainen halpa lisäpeili, niin se on siinä vaan näön vuoksi. Ei tosta näe mitään, kun tuo vispaa edestakas. Kun kuorma on sen verran leveä, että auton peili ja oma leveys ei riitä. Tossa kun tankattiin, niin kävin läpi trailerin laakerit ja siellä oli oikeapuolimmainen etumaisella akselilla, niin vähän oli vanne lämmin, että siellä jarrut laahaa päälle, että ne on säädetty turhan tarkalle. Tarkallinen jarrut, että täytyy katsoa, että täytyy sitä jäähdytellä vähän ennen kuin sen työtään mereen, kun siitä tulee muuten aika shokkijäähdytys. No niin, nyt ollaan Tammisaaressa. Ei oltu ekoja. Mutta yritys oli hyvä. Otetaan tuosta trailerista lamput irti ja sitten vedetään vene vesille. Sokka ja tappi talteen. Nyt kun on ollut nämä sokat ja tapit, niin ei ole enää kolissukkaa tää traileri ihan.
Noin. Joko se nyt lähtisi liikenteeseen? No nyt se on ainakin liikkunut. Ei. No me lähetetään se perinteisesti sitten. No niin, lähtee. Ja Jenni saa hoitaa narut ja... Se oli se perinteinen lähetystapa. Narut irti ja... Ja tota... Tollain se menee. Nyt mä käyn viemässä trailerin pois ja katsotaan sitten, mihin me päädytään. Tuossa on hyviä paikkoja tuossa noin. Tää on kyllä hassua ajaa tällaisella isolla autolla ja tässä on tää matala neliveto, niin tää menee tosi hissukseen itsekseen. Tuossa on hyvä paikka. Vähän kaivaa. No. Siinä. Sitten pikku hupireissu. Hupireissu tonne noin. No, sit kokeillaan, että kone käynnistyy ja katsotaan, että mistään ei tule vettä ylimääräisistä paikoista ja katsotaan, miten tässä käy. Kun ei oo kaislikkoa ollenkaan. Mutta aika paljon on veneilijöitä, tai veneitä kyllä ulkona jo, että ei En nyt ihan ensimmäisten joukossa, mutta aika lähellä. Kohta nähdään, miten pelittää. Taas tonne kameraneidille kamera ja lähdetään kiihdyttää.
pieni selostus tässä näin, kun on kuva ruudulla, eli huippusaavutus 4 tonnia ja 37 solmua, ihan tarpeeksi vauhtia tälle pulkalle, aika lailla täydessä varustuksessa. Se on Bravo ykkösellä sellainen. Mutta joo, täytyy laittaa jääkaappi päälle ja lonkerot kylmään ja nähdään rannassa. No niin, hengissä ollaan. Tai no siis, vene kelluu. Aika hiljaista on kyllä laiturissa tässä näin. Tällain pyhäpäivänä. Ja pakataan kamat paikoilleen ja painellaan takas kotia kohti. Palauttaa auto ja sitten odotellaan vaan vähän lämpimämpiä kelejä. Eihän nytkään mikään paha on, mutta aika vilponen. Ei ole montaa muuta meidän lisäksi. Lokeilla on paljon asiaa. Ihan snadisti ravistaa. Todennäköisesti ristinivel, kun siellä oli yhdessä laakerissa se laakerikuppi vähän huono, kun me avattiin ja pestiin ja rasvattiin ne neulalaakerit. Mutta se ei menoo haittaa. Kähän lähdetään pakkaa kamat kasseihin ja paikoilleen veneessä. Ja sitten lähdetään kotia kohti. Nonni, se olisi siellä. Sitten ei muuta kuin kovaa ajoa ja toivottavasti tulee lämpöisiä kelejä. Aika hyvin toi tämän vanteen jarru vähän hirttää kiinni ja täytyy katsoa, että mikä silloin hätänä, niin se jää sitten mulle puuhaltavaksi tuossa toiseen kertaan. Mutta jos tykkäsit videosta, niin laita videolle peukkuun ja kanava tilaukseen, niin näet veneilyvideoita ja kaiken maailman ropailuvideoita jatkossakin. Se on moro!